Lindén, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Moni meistä tuntee Uuno Kailaan runon, joka alkaa sanoilla "raja railona aukeaa". Sen kolmas säkeistö kuuluu näin: "Öinen ulvova tuuli tuo rajan takaa lunta. Isäni äitini, Herra, suon nukkua tyyntä unta." Miksi lausuin nämä säkeet? Siksi, että siinä yhdistyy kauniilla tavalla kaksi nytkin tärkeää asiaa. Kasvava ulkoinen uhka, sen me torjumme yhdessä. Ja toinen asia, turvallinen vanhuus, runolijan sanoin. Meidän tehtävämme on huolehtia myös siitä. Vanhempi sukupolvi on antanut vuosikymmenet työelämälle, perheelle ja yhteiskunnalle. He ansaitsevat kiitoksien lisäksi hyvät palvelut ja turvallisen elämän. Mutta tällä hetkellä näemme ja tunnemme kylmän viiman puhaltavan sosiaali- ja terveyspolitiikassa. Ihmisille tärkeitä palveluita ja etuuksia leikataan. Asiakasmaksuja korotetaan, työntekijöiden asemaa heikennetään, hoitoalan työttömyys kasvaa. Ankara talouskuri on ylin laki. Sille uhrataan, heikoin tuloksin, hyvinvointi ja terveys. Rikkaita nämä uhraukset eivät koske. Hallitus leikkasi 121 miljoonaa euroa terveyskeskuksilta. Se on laskennallisesti kolmannes lääkäreiden vastaanotoista. Siksi hallitus pidensi lakisääteistä hoitotakuuta 2 viikosta 3 kuukauteen. Tämä on järjettömin terveyspoliittinen päätös 80 vuoteen. Hallitus päätti karsia sairaaloiden päivystyksiä, vähentää henkilökuntaa hoivakodeissa, nostaa lääkkeiden arvonlisäveroa. Luettelo on loputon. Viimeisin uutinen se vasta kylmäävä onkin. Hallitus päätti vuosi sitten, että sosiaalipalveluista on leikattava 100 miljoonaa ja sairaalahoidosta 70 miljoonaa. Toistan puheenjohtaja Lindtmanin viestin. Hallitus, kertokaa rehellisesti ennen kevään kunta- ja aluevaaleja, mistä tuo 170 miljoonan euron säästö aiotaan ottaa. Muutoin tämä on demokratian halveksimista. Arvoisa puhemies, tälle kaikelle on vaihtoehto. Se ei romuta valtiontaloutta. Me vaadimme, että hallituksen leikkaama 121 miljoonaa palautetaan terveyskeskuksille. Jonot poistuvat. Voimme siirtyä nopeasti omalääkäri- ja omahoitajajärjestelmään. Me emme vain puhu siitä, me toteutamme sen. Me vaadimme, että hoivapaikkoja ei saa vähentää. Hoitajien määrän tulee olla kaikissa työvuoroissa riittävä. Ikääntynyttä ei saa laittaa vaippoineen nukkumaan kello 18 siksi, että hoitajia on liian vähän. Vuosina 2021-2023 lisäsimme hoivakodeissa henkilöstöä 4 000. Vanhukset saivat parempaa hoitoa, henkilöstö jaksoi paremmin. Mitä tekee hallitus? Se vähentää henkilöstöä. Myös kotihoidon tilanne on vaikea. Siellä tarvitaan nopeasti lisää työntekijöitä. Riittävä kielitaito on välttämätön. Mikä ratkaisee? Kunnon palkka, paremmat työolot, mahdollisuus koulutukseen, hyvä esimiestyö. Omaishoitajat ovat korvaamattomia. Heille on järjestettävä riittävät vapaapäivät ja turvattava tukipalvelut, nimettävä lääkäri, sairaanhoitaja ja sosiaalityöntekijä. Myös sairaalapalveluja tarvitaan. Neurologiaa, kaihileikkauksia, tekoniveliä, sydämen tahdistimia, syövänhoitoa. Toimiva sote on käytännön yhteistyötä